Helveri helletunteet sinnekin vaan. Ja tänään pelinä toimii Turbo Dismount. Aivan mahtava peli. Tää meidän äijä näyttää heti siltä, että sillä olisi joku ongelma. Kerro meille. Ei sillä näköjään sitten oo. Joten katsotaan. Katsotaan meidän... Onks sulla tässä nyt vähän? Jaa. Noniin. Go! No niin. Kuinka pitkälle me päästään? Ei! Mitä? Ei! Mitä se tekee? Koitetaan uudestaan. Vaihda vehicle. Otan token bird. Valitaan tän tyypin pose ja... Noniin, sitten. Näin. Sitten. Noniin. Noniin. Miten käy? Lentäänkö me? Vaikka... Ei! Mennään vielä. Oi! Otetaan vaikka leveliksi. Tämä leveli. Tämä on aivan hyvä leveli. Joo. Nyt vaihdetaan kyllä vehikleä. Tehdään. Lentääkö sul laatta? Onko sul jotain saunottavaa? Ja sit mennään. Päästäänkö me jotain eeppistä musaa? Ja mitäs nyt tää jätkä kuolisi ihan minä heittämään hyvänsä? Ei. Yes, dismountti. Complete. Mutta select leveli uudestaan. Tämä on viimeinen leveli. Se on Big Air Combo. Katsotaan miten meille käy. Onnistutaanko me vai kuollaanko me? Tai siis toi jätkä kuolee, koska minähän tätä pelaa. Mä saan... Joo... Vehicle. Nyt me tarvitaan token birdi. Hän on... Nyt. Sitten valitaan... Oletko sä täällä joku huippumalli? Nyt mennään. Go! Oh jumala! Ai! Nyt joulupukki saada pataa.